Good evening to everybody. I am Tuija Robbins from southern of Finland, from the Temple of Silence. And we are representing the groups of Moria Federation and University of the Seven Rays, Northern Light Society and the Blue Rose Sisterhood, and the new group of World Servers. We welcome everybody to our Asala Festival Service. Hyvää iltaa teille kaikille täältä Etelä-Suomesta Kirkkonummelta Hiljaisuuden temppelistä. Me edustamme Moria Federationia, seitsemän säteen yliopistoa, Pohjolan valoa ja Sinisen Ruusun sisarjärjestöjä, uutta maailmanpalvelijoiden ryhmää. This is fantastic day. We have those amazing days when we think about the springtime here in the north. We have the Easter and the Vesak and now the Asala full moon. Tämä on mahtava päivä ja jos ajattelemme tätä kevättä täällä pohjoisessa, niin meillä on nämä 3 suurta täyttä kuuta, pääsiäinen ja Vesak-hetki ja sitten tämä Asala, joka on tänään. Why this day is again for us very special is that the Christ is representing the humanity before the hierarchy. Miksi tämä päivä taas on sitten meille tärkeä päivä ja suuri päivä on se, että Kristus edustaa hierarkian edessä ihmiskuntaa. This has very strong relationship with Shambhala. Tällä päivällä myös on hyvin voimakas yhteys Shambhalaan. Maybe you have been following these preparation times which Michael has been leading, and they have been really well aligned us to these fantastic, great energies. Varmastikin monet teistä on seurannut Michaelin vetämiä valmistelupäiviä, ja ne ovat virittäneet meidät näihin mahtaviin ja suurenmoisiin Asala-energioihin. Also it is said that these times of the full moons are always sacred times. Sanotaan, että nämä täydenkuun hetket ovat aina hyvin tärkeitä ja pyhiä hetkiä. When we think about this time, the Gemini, we can name several things. Kun ajattelemme tätä upeaa kaksosten täydenkuun hetkeä, tai yleensä kaksosiakin, voimme nimetä monia suuremmoisia asioita. The Gemini is so strongly related to Earth and to humanity that in one sense we could say that it is really the sign of humanity. Monella tapaa kaksoset liittyvät ihmiskuntaan ja koko maaplaneettaan, ja siksi voimmekin sanoa, että jollakin lailla ajateltuna kaksoset ovat tärkein ihmiskunnan merkki. This Gemini, which represents in its symbol the door of initiation, it indicates also the twins. Jos ajattelemme kaksosten symbolia, se ilmentää hyvin pitkälle tämä symboli vihkimyksen porttia, ja sitten taas se ilmentää kaksosia. This twin or twins, we can relate to these two sides of humanity. Voimme ajatella ihmiskunnan kahta eri puolta, kun ajattelemme näitä kaksosia. It is in the beginning rather difficult energy because it is one of the air signs, and so that's why very changeable. Alussa se on hyvin hankala käsiteltävä energia, sillä kaksosia
ilmentää ilma, joka on hyvin herkästi liikkuva. But the further we go, we reach the utmost heights in it. Mutta mitä syvemmälle menemme, me saavutammekin mitä ihmeellisemmät korkeudet. Thus the Gemini rules the head of the cosmic Christ. Sillä kaksoset hallitsevat kosmisen Kristuksen päätä. When we think about these 3 last days, kun ajattelemme näitä 3 viimeistä päivää, they have been given some keywords. Olemme saaneet muutamia avainsanoja näille päiville. And it is in that sense very special, and we should be giving time to reflect those, because DK has been advising us in relationship to this full moon time. Really, it's the first or the only sign that he has been giving actually those 3 words related to the 3 days before the full moon. In old tradition, it is always said that 3 days before and after of the full moon are the sacred times. Mestari DK on antanut määrättyjä avainsanoja näille 3 edeltävälle päivälle täyttä kuuta, ja siinä mielessä on hyvin erityislaatuiset liittyen tähän kaksosten täyteen kuuhun, sillä hänellä ei ole minkään muun merkin kohdalla näitä ohjaavia avainajatuksia antanut. So it is an important day for humanity. Tämä on hyvin tärkeä päivä ihmiskunnalle, and when we think about that that the Christ represents the whole humanity, in that sense, when we think about that it is happening in inner planes, the humanity do not still understand and do not still respond to these high energies. Only the disciples and maybe aspirants are called also to recognize something during these days. Nämä tapahtumat tapahtuvat sisäisellä tasolla, ja vielä ihmiskunnassa ei ole sellaista herkkyyttä, että ihmiset vastaisivat näihin korkeisiin energioihin. Ehkä vain oppilaat ja kenties aspirantit jollakin lailla huomioivat näitä mahtavan valtavia energioita. The deepest flow of love is flowing through this time. Kaikista syvin rakkaus virtaa tässä hetkessä. We can see that Mercury is very important, because Mercury is the ruler of Gemini, and the other ruler on the other sign where Mercury we can find on same way is Virgo, and it is said that Virgo is the sign where this time the greatest love pours through. Tässä ajassa, kun ajattelemme Merkuriusta, se liittyy hyvin voimallisesti tähän rakkauden energiaan siinä mielessä, että Merkurius hallitsee kaksosia, ja sitten taas neitsyt on samalla lailla Merkuriuksen hallinnan alainen. And also Mercury is very much related to the Lord Buddha, which we have his powerful energy during this time as well. One thing also what we could notify is that this time Vesta and Pluto, Vega and Pluto are in very near close conjunction and opposing Sirius, and also because this day is called the day of invocation, we have extra power coming from there, because Vega is the star of invocation. Tässä hetkessä on ehkä hyvä huomioida myös se, että
Veikan päällä on Pluto ja ne molemmat ovat sitten Siriuksen kanssa oppositiossa. Ja sitten tämä Veika taas liittyy kutsumiseen ja tätä päivää sanotaan suuren kutsumisen päiväksi. Eli tuosta yhteydestä, konjunktiosta ja oppositiosta tulee vielä tällainen erityislaatuinen lataus. Also, when we think about our sun is now in Gemini, and through the sun pours in these cosmic energies. Myöskin meidän täytyy huomioida aurinko, sillä auringon kautta virtaavat nämä kosmiset energiat ja siten myös Siriuksen energiat, and thus also the energies of Sirius. In Lucy's Trust page it is said about the full moon that at the time of the full moon festivals the moon stands on the far side of the earth away from the sun. Näiden täydenkuun juhlien aikaan kuu edustaa kaukaisinta osaa maasta ja siten se on auringon saavuttamattomissa taikka pois auringon vaikutuspiiristä. This leaves a full, direct and unimpeded relationship between the earth and the sun. Ja sen tähden tästä maan ja auringon suhde on ikään kuin häiriintymätön. The moon represents always the unconscious lives, the very low subconscious areas of the human psyche. Ja siten kuu edustaa aina tuota ihan alitajuntaa. The source of our life, energy and consciousness, which is represented by the sun. Ja niin auringon vahvuus taas ilmenee, koska se on elämän keskus, energioiden ja tietoisuuden keskus. Symbolic of the relationship between the human personality and the soul. Symbolisesti se merkitsee ihmisen sielun ja ihmispersoonallisuuden yhteyttä. Speaking symbolically and remembering that symbols always veil the truth. Kun me puhumme symbolisesti, muistamme, että symbolit aina kätkevät totuuden. And now when we think about the Vega, which is the star of invocation, we have a very powerful relationship because it is really revealing the truth. Kun ajattelemme taas tuota Vegaa nyt, niin se tuo vielä vahvemmaksi tätä päivää, koska kuten sanottu, symbolit peittävät tuon totuuden. Ja Vega ilmentää juuri tätä kutsun voimaa. We can think that it is like the special door is opening during the time of the full moons. Voimme ajatella, että ikään kuin tämmöinen erityisovi aukeaa täydenkuun aikaan. It is really a door when we think about that the hierarchy works during the full moon and the masters are seeking, especially Christ, looking at this time all of those who are really aligned and available for his work and can respond to his energies. Ja tietysti Kristus tässä ajassa, joka erityisesti katsoo oppilaita, kuka pystyy vastaamaan hänen energioihinsa. Ja niin myös täydenkuun aikana tämä ovi avautuu hierarkiasta. There are some more deeper or more powerful full moons for humanity. All of them are powerful, but there are certain full moons which are really directly related to humanity. Tietysti kaikki täydet kuut ovat hyvin voimallisia, mutta on määrättyjä täysiä kuita, jotka erityisesti liittyvät ihmiskuntaan. So when we think about the
Gemini, there are three constellations behind the Gemini, which are Lepus, Canis Minor and Major. Kun me ajattelemme kaksosia, niin kaksosien takana on 3 suurta konstellaatioita, Lepus, Canis, taika pieni ja suuri koira. We could talk about of them more and their meanings, but this time, because we are trying to give a lot of time for us to prepare ourselves to be with Christ, we will just mention these. Mutta nyt, vaikka olisi mielenkiintoista katsoa vähän tarkemmin näitä konstellaatioita, mutta nyt haluamme jättää mahdollisimman paljon aikaa meille kaikille mietiskellä Kristuksen kanssa näitä energioita, koska on tämmöinen erityinen hetki. Because it is so special moment thinking about these background energies. That's why it is important for us to realize them. Meidän on tärkeää huomioida, koska on erityisesti hyvin vahvat hetket meillä tässä ajassa. So let us align with these 3 constellations. Virittäytykäämme nyt noihin 3 konstellaatioon. And also let us align with the energies of Gemini. Ja virittäydymme myös kaksosten energioihin. Imagine the symbol of Gemini. Näin nyt symboli, kaksosten symboli. And understand that you are on the other side of the door, and on the other side of the door are the leaders of the race. Ajattele, että itse olet toisella puolella tätä ovea, kun taas toisella puolella ovat ihmiskunnan johtajat.
The other question in relationship to Gemini is the idea of the teacher. Yksi idea, joka liittyy kaksosiin, on opettajan idea. In Gemini we have a great test of the correct teacher. Kaksosissa meillä on suuri oikean opettajan testi. The Hercules, who is representing the incarnated soul, does not recognize the correct teacher, who is the soul, called Nereus. Herkules, joka on inkarnoituneen sielun symboli, ei huomioi oikeaa opettajaa, jota ilmentää Nereus. He is bind to Bucyrus. Hän tulee olemaan kiinnittyneenä Busirekseen. Bucyrus is indicating the wrong teacher. Busiris ilmentää meille väärää opettajaa. Maybe we all think about for a while about the idea of the correct teacher and wrong teacher. Ehkä me hetken mietiskelemme oikean ja väärän opettajan ideaa. Maybe we all know that we have been bound to the wrong teacher. Maybe we know that we have found a correct teacher. Ehkä me tiedämme, että olemme olleet kiinnittyneenä väärään opettajaan tai että olemme löytäneet oikean opettajan. It is all within us. Bucyrus indicates the wrong habits and wrong relationships that we are bound to, and that's why there might be even a personal teacher indicating that. Tämä idea kuvaa sitä, että me olemme kiinni väärissä asioissa omassa itsessämme ja niinpä saattaa ilmentyä väärä opettaja ihmismuodossa tiellemme.
Let us all imagine how we are standing before the Christ. Nähkäämme nyt itsemme Kristuksen edessä. Choosing him as our teacher. Valiten hänet omaksi opettajaksemme. The great sign of Libra is also the sign which is related to air, and there we make the decision. Merkeistä vaaka, joka on myös ilmanmerkki, niin siinä me teemme suuren valintamme. We need to choose our eldest brother. Meidän tulee valita vanhin velistämme. He is working hard at this time that as many as possible would recognize these high energies of the Christ, or we may even say the cosmic Christ. Hän työskentelee hyvin voimallisesti tässä ajassa hierarkiassa, että ihmiskunta kykenisi vastaamaan ja tunnistamaan hänen energiansa, ja voisimmeko sanoa, että jopa kosmisen Kristuksen energiat. This whole line of bodhisattvas are those who have come and will come always to help humanity. Tämä bodhisattvojen linja on se, joka tulee ilmentymään aina aika ajoin ihmiskunnassa. To correct these effects of the wrong teachers, korjatakseen väärien oppilaiden vaikutukset. Let us align with the great line of the teachers, Sanat Kumara, Buddha and the Christ. Virittäytykäämme nyt tuon suureen opettajien linjaan, Sanat Kumaraan, Buddhaan ja Kristukseen. And the door which is found us, what is it? Ja tuo ovi, joka löytyy meissä, niin mikä se on? Our body has full of channels, and there are those secret channels which are full of chitta. Kehossamme on noita salaisia kanavia, jossa on täydellisesti varastoituneena pyhää energiaa, jota sanotaan chittaksi. It is performed by the great or higher order of devas. Se muodostuu korkeimpien devojen aikaansaannoksena. And this time, because the whole cosmic Christ is related to these energies, these high energies are flowing through the body of the Christ. Ja niinpä nämä kosmisen Kristuksen suuret korkeat energiat kulkevat Kristusruumiin läpi. And we are those who are performing the body of the Christ. Ja me olemme heitä, jotka muodostavat Kristuksen ruumiin. Let us now consciously try to align with these energies, the chitta, the sacred energies which can be reached at this time. Virittäytykäämme nyt tietoisesti näihin energioihin, joita voimme saavuttaa tässä ajassa.
Gemini is the sign of polarity. Kaksoset ovat polarisuuden merkki. When we are consciously opening our minds and hearts to receive and recognize these energies available, let us now also reflect and recognize ourselves and the soul, kun yritämme vastaanottaa näitä korkeampia energioita ja tunnistaa niitä. Tunnistakaamme nyt itsemme ja sielumme. The polarity between them. Polarisuus näiden kahden välillä. Also the polarity between the hierarchy and humanity. Ja myös polarisuus ihmiskunnan ja hierarkian välillä. Let us contact our own soul through meditation and reflection and joy. Ottakaamme nyt yhteys sielumme mietiskelyyn, pohdiskeluun ja ilon kautta. Contact with Master Decay, your master. Because through those great ones, some of the strength of the world of the souls and the hierarchy can be reached. Virittäydy nyt mestari DK:hon ja mestariisi, sillä heidän kautta eräänlainen voima sielujen ja hierarkian maailmoista voidaan saavuttaa. Contact with your group sisters and brothers in this group, and more broadly, contact with your whole network of co-workers. Ota yhteys ryhmäsi siskoihin ja veljiin tässä ryhmässä. Ja vielä laajemmin koko siihen verkostoon työntekijöitä, joihinka sinä olet yhteydessä. By doing so, the sense of universality and of an expanded consciousness will grow. Tällä tavoin universalisuus ja laajentunut tietoisuus kasvaa. It deepens, se syvenee, and enables you to achieve that sense of proportion which will reveal the little self as an integral part of the greater self or whole. Taikka se mahdollistaa sinun saavuttamaan tietoisuuden omasta pienestä itsestäsi, joka on integroitunut osa suuremmasta itsestä tai kokonaisuudesta. Master D.K. continues, by this statement I refer not only your relation between the soul and the personality, but your relation as a living entity
to the greater whole, of which the hierarchy and humanity are integral parts. Mestari DK jatkaa, että tällä en ainoastaan tarkoita sielun ja persoonallisuuden yhteyttä, mutta yhteyttä elämänä, entiteettinä, joka on suuremman kokonaisuuden, jossa hierarkia ja ihmiskunta ovat integroituja osasia. Visualize now the masters being a smaller sun at the center of their ashrams. Visualisoin nyt, että mestarit ovat pienempiä aurinkoja oman ashraminsa keskuksessa. And the Christ being the greater sun in the center of the Sanat Kumara's great ashram. Ja sitten Kristus ollen suurempi aurinko koko hierarkian Sanat Kumaran suuremman ashramin keskellä. And for us, Sanat Kumara being the central spiritual sun, representing the will of the solar logos. Ja sitten taas Sanat Kumara puolestaan keskusaurinko, joka ilmentää aurinkologoksen tahtoa. Visualize the morning sun rising, representing the Christ, who is standing now before the entire assembly of hierarchy. Näen nyt nouseva aurinko, joka edustaa Kristusta, joka tällä hetkellä seisoo koko hierarkian edessä. Seeing this greater sun, visualize that you are the ray of that greater rising sun. Näe itsesi olevan säde tästä suuremmasta nousevasta auringosta. And let us sound together the mantra. What do you see on the screen? Lausukaamme nyt yhdessä mantrat, jotka näette tuolla näytöllä. I am one with the light which shines through my soul, my brothers and my master. Minä olen yhtä valon kanssa, joka loistaa sieluni, veljeni ja mestarini kautta. Let us align with the hierarchy. Virittäytykäämme nyt hierarkiaan.
We visualize the inner door slowly opening. Voimme visualisoida sisäisen oven hiljaa avautuvan. Let us feel, let us sense the greater energy of the hierarchy above us. Tunnistakaamme korkeampi energia, hierarkian energia yläpuolellamme. We sense, we know that the great ones are working deeply. Me tiedämme ja tunnemme, kuinka suuret ylevät työskentelevät syvästi. In silence we salute them. Hiljaisuudessa tervehdimme heitä. We salute the great solar angel, the presence. Me tervehdimme suurta aurinkoenkeliä, läsnäoloa. Visualize the color of your soul, and if you don't know it, visualize the indigo. Visualisoi sielusi väri. Jos et tiedä sitä, visualisoi indigon sininen. We salute the great white brotherhood. Tervehdimme suurta valkoista veljeskuntaa. The lords of compassion and love. Myötätunnon ja rakkauden mestareita. The directors of the race. Ihmiskunnan johtajia. The great Johans of the seven rays. Suuria 7 säteen Johaneita. And we visualize the colors of the rainbow. Visualisoimme sateenkaaren värit. We salute
the great noble ones, the Manu, the Bodhisattva and the Mahachohan. Tervehdimme kolmea jaloa, Manua, Bodhisattvaa ja Mahachohania. Visualizing the flaming red, the shining indigo, and the spring green. Nähden loistavan punaisen, säteilevän indikon sinisen ja kevään vihreän. Salutations to the great becoming one. Tervehdimme suurta tulevaa. The teacher of the human race and of angels, the avatar of love. Ihmiskunnan ja enkelten opettaja, rakkauden avatara. The Lord Maitreya, who stands today before the great ones, representing the whole mankind. Herra Maitreya, joka nyt seisoo suurten edessä edustaen koko ihmiskuntaa. We visualize the color indigo overshadowing the color green. Me näemme indikon sinisen, joka peittää vihreän alleen. And we say together, we have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä. And we welcome His presence. Toivotamme hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. Salutations to the best of teachers, teacher of men, devas and of gods, the blessed Lord Buddha, the sage of the Sakyas. Tervehdimme parasta opettajista, ihmisten, devojen ja jumalten opettajaa, siunattua Herra Buddhaa, Sakyan pyhimystä. Visualizing the green and the shining indigo merging with each other. Nähden kevään vihreän ja säteilevän indikon yhdistyvän keskenään. We salute the King of Kings, the Master of the Teaching Ray, the Great Sacrifice, the fourth Kumara, the Great Naga, Sanat Kumara, our Father. Tervehdimme kuningasten kuningasta, opetussäteen mestaria, suurta uhrautumista, neljättä Kumaraa, suurta naakaa, Sanat Kumaraa, isämme.
And let us all say together. Ja sanokaamme kaikki yhdessä. Naught separates me from my soul, my brothers and my master. My life is theirs and theirs is mine. Mikään ei erota minua sielustani, veljistäni eikä mestaristani. Minun elämäni on heidän ja heidän elämänsä on minun. Align and visualize in your own way the Lord of Love, the Christ. Nyt omalla tavallasi näe Kristus. We stand with him. Me seisomme hänen kanssaan. And we listen his words or the last sermon of the Buddha. Ja kuulemme hänen sanojaan viimeisestä Buddhan saarnasta. This thought occurred to the Blessed One. Tämän ajatuksen sai siunattu. It would not be right for me to pass away from life without addressing the disciples, without taking leave of the order. Let me now, by a strong effort of the will, bend this sickness down again and keep my hold on life till the allotted time have come. Ei siis olisi oikein minulta jättää tätä elämää puhumatta oppilailleni ja hyvästelemättä veljeskuntaa. Antakaa minun nyt valtavalla tahdon voimalla nujertaa jälleen tämä sairaus, joka pitää otteeni elämästäni, kunnes määrätty aika koittaa. And the Blessed One, by a strong effort of the will, bent the sickness down and kept his hold on life till the time he fixed upon should come, and the sickness abated. Ja siunattu valtavalla tahdon ponnistuksella nujersi sairauden ja piti otteensa elämästä ennalta määrättyyn hetkeen asti, ja sairaus alkoi heiketä. Thus the Blessed One began to recover, and when he had quite got rid of the sickness, he went out from the monastery and sat down on a seat spread out in the open air. And the venerable Ananda, accompanied by many other disciples, approached where the Blessed One was, saluted him, and taking a seat respectfully on one side, said. Näin siunattu alkoi toipua, ja kun hän oli lähes kokonaan päässyt eroon sairaudestaan, hän astui ulos luostarista ja istuutui ulkoilmaan asetetulle tuolille. Kunnioitettu Ananda yhdessä monien muiden oppilaiden kanssa lähestyi paikkaa, jossa siunattu oli, tervehti häntä ja istuutui kunnioittavasti toiselle puolelle sanoen. I have beheld, Lord, how the Blessed One was in health, and I have beheld how the Blessed One had to suffer. And though at the sight of the sickness of the Blessed One my body became weak as a creeper, and the horizon became dim to me, and my faculties were no longer clear, yet notwithstanding I took some little comfort from the thought
that the Blessed One would not pass away from existence until at least he had left instructions as touching the order. Olen nähnyt, Herra, millainen siunattu oli terveenä, ja olen nähnyt, kuinka siunatun piti kärsiä. Ja vaikka nähdessäni siunatun sairauden, kehostani tuli heikko kuin köynnös. Horisontista tuli minulle epäselvä, eivätkä kykene enää olleet selkeät. Kuitenkin sain lohtua siitä, että siunattu ei jättäisi olemassaoloa, ennen kuin oli jättänyt veljeskuntaa koskevat ohjeet. And the Blessed One addressed Ananda for the sake of the order and said, ja siunattu puhui Anandalle koko veljeskunnan puolesta ja sanoi, What then, Ananda, does the order expect of me? I have preached the truth without making any distinction between exoteric and esoteric doctrines, for in respect the truth. Ananda, the Tathagata has no such thing as the closed fist of the teacher who keeps some things back. Mitä veljeskunta sitten odottaa minulta, Ananda? Olen saarnannut totuutta tekemättä eroa eksoteeristen ja esoteeristen oppien välillä. Sillä totuuden suhteen, Ananda, Tathagatalla ei ole mitään sellaista kuin suljettu nyrkki opettajalla, joka ei paljasta kaikkea. Surely, Ananda, should there be anyone who harbors the thought, it is I who will lead the brotherhood, or the order is dependent upon me, he should lay down instructions in any matter concerning the order. Now the Tathagata, Ananda, thinks not that it is he who should lead the brotherhood, or that the order is dependent upon him. Varmasti, Ananda, jos olisi joku, joka hautoisi mielessään ajatusta, se olen minä, joka tulen johtamaan veljeskuntaa, tai veljeskunta on riippuvainen minusta. Hänen tulisi laatia ohjeet mistä tahansa veljeskuntaa koskevasta asiasta. Ananda, Tathagata ei nyt ajattele, että hänen tulisi johtaa veljeskuntaa tai että veljeskunta olisi hänestä riippuvainen. Why then should the Tathagata leave instructions in any matter concerning the order? Miksi siis Tathagatan tulisi jättää mitään ohjeita veljeskuntaa koskevista asioista? I am now grown old, O Ananda, and full of years my journey is drawing to this close. I have reached the sum of my days. I am turning 80 years of age. Minä olen tullut nyt vanhaksi, o Ananda, ja olen vuosien täyttämä. Matkani on tulossa päätökseensä. Olen saavuttanut päivieni määrän. Täytän pian 80. Just as a worn-out cart can only with much difficulty be made to move along, so the body of the Tathagata can only be kept going with much additional care. Ja aivan kuten loppuun kuluneet vaunut saa liikkeelle vain suurella vaivalla, niin myös Tathagatan kehon voi pitää liikkeessä vain suurella, ylimääräisellä huolenpidolla. It is only Ananda when the Tathagata, ceasing to attend to any outward thing, becomes plunged in that devout meditation of heart, which is concerned with no bodily object. It is only then that the body of the Tathagata is at ease. Vain silloin, Ananda, kun Tathagata lakattuaan ottamasta osaa mihinkään ulkoiseen asiaan, uppoutuu siihen palaavaan sydämen meditaation, joka ei liity mihinkään keholliseen asiaan. Vain silloin Tathagatan keho on levossa. Therefore, O Ananda, be ye lambs unto yourselves. Rely on yourselves and do not rely on external help. Siksi, o Ananda, olkaa valona omalle itsellenne. Luottakaa itseenne ja älkää luottako ulkopuoliseen apuun. Hold fast to the truth as a lamp. Pitäkää lujasti totuutta valonanne. Seek salvation alone in the truth. Etsikää pelastusta vain totuudesta. Look not for assistance to any one besides ourselves.
Älkää etsikö apua kenestäkään muusta kuin itsestänne. And how, Ananda, can a brother be a lamp unto himself, rely on himself only and not on any external help, holding fast to the truth as his lamp and seeking salvation in the truth alone, looking not for assistance to anyone besides himself. Ja kuinka Ananda veli voi olla oma valonsa, luottaa vain itseensä eikä mihinkään ulkopuolisen apuun, pitäen kiinni totuudesta, etsien pelastusta vain totuudesta, hakematta apua keneltäkään, muulta kuin itseltään. Herein, O Ananda, let a brother, as he dwells in the body, so regard the body, that he, being strenuous, thoughtful and mindful may, wills in the world, overcome the grief which arises from the body's cravings. Tässä oli Ananda, suhtautukoon velikehonsa siinä asuessaan, niin että hän, ollen uupumaton, harkitsevainen ja tietoinen, onnistuisi maailmassa ollessaan voittamaan sen murheen, joka nousee kehon haluista. While subject to sensations, let him continue so to regard the sensations, that he, being strenuous, thoughtful and mindful, may, whilst in the world, overcome the grief which arises from the sensations. And so also, when he thinks or reasons or feels, let him so regard his thought, that being strenuous, thoughtful and mindful he may, whilst in the world, overcome the grief which arises from the cravings to the ideas, or to reasoning, or to feeling. Ja samoin kun hän ajattelee, järkeilee tai tuntee, suhtautukoon hän ajatuksiinsa niin, olen uupumaton, harkitsevainen ja tietoinen. Hän onnistuisi maailmassa ollessaan voittamaan sen murheen, joka nousee ajatusten, järkeilyn tai tunteiden aiheuttamasta murheesta. My age is now full ripe, my life draws to its close. I leave you, I depart, relying on myself alone. Minun aikani on nyt täysi. Minun elämäni lähestyy loppuaan. Jätän teidät. Lähden matkaan luottaen vain omaan itseeni. Be earnest then, O brethren, holy, full of thought. Olkaa siis vilpittömiä, veljeni, pyhiä, täynnä ajatusta. Be steadfast in resolve. Olkaa järkähtämättömiä päätöksissänne. Keep watch over your own hearts. Valvokaa omia sydämienne. Who wearies not but holds fast to his truth and law, shall cross this sea of life, shall make an end of grief. Se, joka ei uuvu, vaan pitää kiinni totuudesta ja laista, tulee ylittämään elämän mereen, tulee lopettamaan surun ja murheen. And let us say together, naught can dim the love which flows between my soul and me, the little self.
Naught can come between my brothers and myself. Naught can stop the flow of strength between me and my soul, between my brothers and my soul, between the master of my life and me, his pledged disciple. Mikään ei himmennä rakkautta, joka virtaa sieluni ja minun pienen itseni välillä. Mikään ei voi tulla veljeni ja minun itseni väliin. Mikään ei voi pysäyttää voiman virtausta minun ja sieluni välillä. Veljeni ja sieluni välillä, elämäni mestarin ja minun. Hänen valan vannoneen oppilansa välillä. And we again place ourselves in our consciousness with the Christ. Ja taas vahvistamme ajatusta, että seisomme Kristuksen kanssa. In the sacred solemn festival in the hierarchy, the Christ stands. Pyhässä arvokkaassa juhlassa hierarkian edessä Kristus seisoo. We support the inpouring energies of love and goodwill into humanity. Vahvistamme sisään virtaavia rakkauden ja hyvän tahdon energioita. And we visualize the Buddha and the spirit of peace and the avatar of synthesis around the Christ, above the Christ. Me näemme rauhan hengen, synteesin avataran ja Buddhan Kristuksen ympärillä hänen yläpuolellaan. And we start the silence ja aloitamme hiljaisuuden.
During these coming days, give for yourself time to be with the Christ. Näiden tulevien päivien aikana anna itsellesi aikaa olla Kristuksen kanssa. The coming years, we have only 10 years to go. 10 years of the time of the forerunners. And these years certainly will be the years that Christ tries to reach every one of us. Meillä on enää 10 vuotta aikaa, edelläkävijöiden aikaa, ja Kristus aivan varmasti pyrkii saamaan yhteyden jokaiseen meistä. The energies of Shambhala will affect everyone's life. Shambhalan vaikutukset koskettavat jokaista meitä. These coming years are a big question mark for all of us. Nämä tulevat vuodet ovat jokaiselle meistä isoja kysymysmerkkejä. The condition, the relationships within the humanity are in very dangerous areas. Ihmiskunnan suhteet ovat hyvin vaikeissa koodissa. The challenges are seen everywhere. Joka puolella me näemme haasteita. So these energies which are pouring through this time will be energies which would help us to see. Nämä energiat, jotka vuodattuvat näinä aikoina ja tähän aikaan, auttavat meitä näkemään enemmän. Also, when we think that the day are called every year the World Invocation Day is very near Gemini full moon, and now it hits this day. The invocation from us is also needed. Ja jos ajattelemme, että maailman invokaation päivä sattuu tai on aina lähellä täyttä kuuta ja tänään se sattuu vielä tälle päivälle, meidän jokaisen tulisi keskittyä kutsumaan. Always during that day, the great invocation is sounded repeatedly in all of the countries around the world. Joka päivä, joka tunti itse asiassa tätä suurta invokaatiota lausutaan kaikkialla maailmassa tänä päivänä. It creates a powerful worldwide invocation for the light and love and spiritual power. Se muodostaa tällaisen voimallisen aallon, joka kutsuu valoa, rakkautta ja henkistä voimaa. And we visualize that moving into humanity. Ja me näemme, kuinka se kulkee kohti ihmiskuntaa. And we should be related with each other and with the Christ. Ja meidän tulisi olla toinen toisimme yhteydessä ja Kristukseen myös. We can try to sense the ripples of the great invocation sounded by the Christ. Voimme myös tunnistaa noita väreilyjä, jotka lähtevät Kristuksesta tänä aikana, kun hän lausuu tuota invokaatiota. Let us sound now the great invocation together. We sound it first in English and then in Finnish. Lausukaamme nyt suuri invokaatio
ensin englanniksi ja sitten suomeksi. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. From the point of love within the heart of God, let love streams forth into the hearts of men. May Christ return to earth. From the center where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. From the center, which we call the race of men, let the plan of love and light work out, and may it seal the door where evil dwells. Let light and love and power restore the plan on earth. Valon lähteestä Jumalan mielessä, virratkoon valo ihmisten mieliin, laskeutukoon valo päälle maan. Rakkauden lähteestä Jumalan sydämessä, virratkoon rakkaus ihmisten sydämiin, palatkoon Kristus päälle maan. Keskuksesta, jossa Jumalan tahto tunnetaan, ohjatkoon tarkoitus ihmisten pieniä tahtoja, se tarkoitus, jonka mestarit tuntevat ja jota he palvelevat. Keskuksesta, jota me kutsumme ihmisroduksi, rakkauden ja valon suunnitelma toteutukoon, ja se sinetöiköön oven, jonka takana paha asuu. Valo, rakkaus ja voima, palauttakoot suunnitelman päälle maan.
The great purpose of Christ is to bring heaven to earth. Suuri Kristuksen tarkoitus on tuoda taivas maan päälle. His great purpose is to return the great plan on earth. Hänen suuri tarkoituksensa on palauttaa suunnitelma päälle maan. This is amazing, huge mission. Tämä on mahtava suuri missio. All of us, we are part of that mission. Jokainen meistä on osa tätä suurta missiota. So let us say again together. Lausukaamme jälleen yhdessä. From darkness lead us to light. I tread the way of life and light because I am a soul. With me there walk my brothers and my master. Therefore within, without, and every side is light and love and strength. Pimeydestä johdata meidät valoon. Astun elämän ja valon polkua, koska olen sielu. Kanssani kulkevat veljeni ja mestarini, sen tähden sisällä ja ulkopuolella ja joka sivulla on valo, rakkaus ja voima. It is said that the Christ is sounding the great invocation every day under his pine tree. Sanotaan, että Kristus lausuu joka päivä suuren invokaation oman mäntynsä alla. He is blessing the world, the humanity every day. Hän siunaa maailman ja ihmiskunnan joka päivä. We can be sure that during this day, the blessings from him, from Buddha, from hierarchy, and from Sanat Kumara are pouring in full strength. Me tiedämme, että tänä päivänä Kristuksen siunaus ja Buddhan, hierarkian ja Sanat Kumaran siunaus virtaa täydessä voimassaan. Let us keep our heart open and our consciousness vigilant in order to recognize that. Pitäkäämme nyt sydämemme avoinna ja mielemme kirkkaina, että huomioimme. With that blessing, let us also, bless the world. Tiedostaen tämän, siunatkaamme myös me maailma. May the peace of Shambhala rest upon the worlds. May the love of Christ flow through every nation, and may the goodwill be the blessed keynote of this time. Levätköön Shambhalan rauha maailmojen yllä. Virratkoon Kristuksen rakkaus läpi kaikkien kansakuntien, ja olkoon hyvä tahto, tämän ajan siunattu henki.
Dearest friends, the great idea in Gemini is of service. Suuri kaksosten idea on palvelemisen idea. In the myth of Hercules, how Hercules finally finds the golden apples happens then when he, from his full heart, takes the weight from the shoulders of his brother Atlas. Kaksosten työssä Herkuleksen myytissä Herkules vihdoin saavuttaa kultaiset omenat, kun hän täydestä sydämestään ottaa veljensä taakan Atlaksen harteilta. This indicates about the work for hierarchy and for the great ones. Tämä ilmentää työtä hierarkialle ja suurille yleville. When we are ready to take our responsibility and take the earth upon our shoulders, only then we are worth for the great work. Kun me olemme valmiita ottamaan maailman harteillemme, vasta silloin me olemme suuren työn arvoisia. So strong has to our heart become. Niin suureksi ja vahvaksi meidän sydämemme on tultava, that we, for all the others, we are ready to take this great load upon ourselves. Että me olemme valmiita ottamaan tuon suuren painon harteillemme. When we give thanks, let us all imagine that we take the earth upon our shoulders. Kun me annamme kiitoksemme, visualisoikaamme, että otamme maailman harteillemme. In this beautiful flow of love and goodwill, we give thanks. Tässä ihanassa rakkauden ja hyvän tahdon virrassa me kiitämme. We give thanks to our Father in heaven. Me kiitämme Isämme taivaassa. All the great ones below him. Kaikkia suuria olentoja hänen alapuolellaan. The great white brotherhood. Suurta valkoista veljeskuntaa. The Holy Spirit, our mother. Pyhää henkeä, äitiämme. The angels who were supporting us. Ja enkeleitä, jotka meitä auttoivat. The inner helpers. Sisäisiä auttajia. The group members in incarnation and out of incarnation. Ryhmän jäseniä inkarnaatiossa ja jotka eivät ole inkarnaatiossa. All our brothers and sisters in this group. Ja kaikkia sisariamme ja veljiämme tässä ryhmässä. And the great love we can send through our network. Ja voimme lähettää verkostomme kautta suuren rakkauden virran.
This festival is called the Festival of Goodwill, the Festival of Humanity, the Festival of Christ, or the Asala Festival. Tätä juhlapäivää kutsutaan hyvän tahdon juhlaksi, ihmiskunnan juhlaksi taikka Kristuksen juhlaksi ja myös Asala-juhlaksi. This festival is the great rejoicing festival. Tämä on suuri riemun juhla. We can celebrate the success between the Christ and the Buddha and the hierarchy. Me voimme juhlia tuota Kristuksen ja Buddhan ja hierarkian välistä onnistumista in all level, kaikilla tasoilla. But let us really celebrate and rejoice within our hearts the Christ, our eldest brother. Mutta kaikista syvimmin juhlistakaamme ja juhlikaamme sydämissämme, riemuitkaamme Kristuksesta. And let us offer for him our soul lotus. Ja antakaamme itseltämme sielulootuksemme Kristukselle.
In Christ everything is new. Kristuksessa kaikki on uutta. Now, dearest friends, we will wish you a wonderful, wonderful Asala day. Nyt rakkaat ystävät, me toivotamme teille kaikille mitä ihaninta Asala-päivää. We wish you great coming 3 days. Me toivotamme 3 seuraavaa suurta päivää. We wish that we all are aligned, we continue the inner work. Me toivomme, että me jatkamme näiden 3 päivän aikana sisäistä työtä. That we are available for the Christian hierarchy. Niin, että me olemme Kristuksen ja hierarkian käytettävissä. Thus the years will just increase in its intention and in its depth. Sillä nämä seuraavat vuodet vain kasvavat intentiossa ja syvyydessä. We will manifest through us, through ourselves, what is needed and what is written in the heart of the soul. That is our destiny. Näiden tulevien vuosien aikana meidän tulee manifestoida se, mikä on sydämissämme. Thank you for your presence. Kiitos teidän läsnäolostanne. Thank you for your love. Kiitos teidän rakkaudestanne. Thank you for your strength. Kiitos teidän vahvuudestanne. I am Tuija from Finland. Ja minä olen Tuija täältä etelästä. And now we just say namaste. Ja nyt me vain sanomme ja toivotamme kaikille namaste.